Tässä auto, jota monet ovat odottaneet. Urheilullinen Saab 900 sedan, jossa on kaksi suurta ovea. Kaksi ovea, joiden sisään vedetyt kynnyspalkit tekevät sisään- ja ulosastumisen mukavaksi. Tavaratila voidaan luonnollisesti, kuten kaikissa Saabeissa, muuntaa suureksi kuljetustilaksi kääntämällä takaistuin alas. Saab 900i, kaksiovinen sedan. Auto, jonka korimuoto henkii persoonallista luonnetta ja tehokkuutta, joka puolestaan korostaa mallin urheilullisuutta. Ominaisuutta, joka juontuu ensisijaisesti ajo-ominaisuuksista ja voimakkaasta ja silti taloudellisesta suihkutusmoottorista. Auton urheilullisen luonteen mukaisesti siinä on turbon viisivaihteinen mekaaninen vaihteisto. Viides vaihde on luonteeltaan ylivaihde, joka sekä alentaa äänitasoa että säästää polttoainetta. Lisäksi Saab 900i:ssä on kevyesti vierivät matalaprofiilirenkaat, jotka yhdessä kaasuiskunvaimentimien kanssa tehostavat auton loistavaa ajettavuutta. Saab 900i on korkealuokkaisesti varusteltu auto. Ohjaustehostin ja urheilullinen ohjauspyörä. Keskikonsoli, jossa on tilaa muun muassa radiota varten. Molempien etuistuinten sähkölämmitys, plyysiverhoilu. Käyntinopeusmittari taloudellisuusmerkinnöin ja sisältä säädettävät ulkoiset taustapeilit, joista kuljettajan puoleinen on laajakulmapeili, ovat esimerkkejä varustelusta, joka lisää mukavuutta ja viihtyisyyttä. Matta mustat ovenkahvat ja ikkunalistat kuuluvat runsaaseen varusteluun, kuten myös etu- ja takavakaajat sekä koko levypyörän peittävät koristekapselit. Urheilullisuutta korostavia ja aerodynamiikkaa tehostavia yksityiskohtia. Varustelu on siis erittäin korkeaa luokkaa, mutta sen täydennykseksi sopii hyvin esimerkiksi kattoluukku, radio, automaattinen nopeuden rajoitin tai ilmastointilaite. Saab 900i on tehty autoilijalle, joka arvostaa tehokkuutta niin pitkillä kuin lyhyilläkin matkoilla. Saab 900i, kaksiovinen sedan, täydentää Saab-valikoiman aukottomasti. Se on uusin urheilullinen suihkutusmalli Saabilta.